tossa on mitään pahaa vasta tommonen. Se on niin. Kellari. Ovi. Siellä on toinen ovi. Käy avaa se. No niin mee. Sitten saatana. No mitä pahaa Käy avaa tommoset? se. No, käykää sit ite. Apu ei avaa. Siellä on... Siellä on ovi. Siellä on rakennus, tuolla on ovi. Ei tää lähtee se pois. Lähteekö se? Yritä Niin, avaa. mutta sä voit avata se kuitenkin. Ja Samu, ei sun tarvitse jättää sitä kokonaan, niin et se lähtee Niin. tosta yhdessä jutusta. Noin, nyt. Aapu, mee edellä. Tulkaa. En mä meitä, että mä oon Levi, mee. Hui vittu, täällä on ihan pilkkopimeä. Onkohan tää täällä varmaan valo? Jossain. Ei kun tässä on ainakin valo, mutta mitä se... Noi meidän yläpuolella se nainen. Hei nyt. Hui vittu. Fuck. Tulkaa. Levi, oo ovelle. Oo ovelle. Niin jos ne menee jotenkin mun... Hei Martti, vahi oveen. Salakäytävä. Varmaan rakennettu sodan aikana. Jatka matkaa. Martin, pidä oveen. Tullaan ihan kohta. Kattokaa, mitä tänne? Ei täältä pääse ulos. Täältä pääsee sen urakseen. Ei vitsi, tuossa oli kova. Tullekin tulkaa. Ei mennä kovaa. Meillä ei mihinkään kiire. Ei jatketaan tätä tutkimista. Ei heti. Tai saatiinko me nyt mennä kuvaan? Ei jatketaan tonne. Tuolla on exit-valo. Leevi, täällä on uloskäynti. Ei ihan oo. Ei oo. Ei sit jos me ei päästä, sit me jäädään. Tuu lähes sit ovelta. Varmuuden vuoksi. No nyt mun mennään täältä. Minä pelästyttää Matti. Wow, shit dude.